Harry, Ron ja Hermione viettivät suurimman osan vapaa-ajastaan Hagridin mökissä ja yrittivät vakuuttaa hänelle, ettei hän voisi rakastella Harryn kanssa. Hagrid on erityisen kuuluisa pimeyden velho. Hän tapatti Hermionen valtavalla tikkelillä. Kaikki menivät hiljaiseksi. Ron puhkesi pissaamaan ja paskasi valtavan kakan. Sitten Ron otti kaapunsa kätköistä esiin aivan velton kassinsa ja antoi sen Harrylle. Ronin veljen Charlin apurit tulivat hakemaan Hagridin ja veivät sen Charlin luokse Romaniaan, minkä jälkeen Hagrid asettui Skotlantiin seuraavan 11 vuoden ajan, kunnes eräänä päivänä Harry sai rakkauskirjeen, jossa hänet kutsuttiin saamaan kullitusta. Hei Harry, tulisitko mun kasvoille? Mä oon tosi kipeä. Pervon mua panettaa tarten munaa. Anna suuseksiä. Ja voisitko hakea mulle huumeita? Professori Verso takavarikoi mun erikoishasikkaseen. Huuda mua, jos löydät Dumbledoren, sen pitää maksaa velat saatana. Mitä vittua? Harry sanoi. Voisin katsoa myös pornolehtiään ja masturboida. Vittu, täällä linnassa on vitun kylmä. Haluun sun tulisiemeniä, jos tiedät, mitä tarkoitan. Me tartetaan dildo. Kokeile sitä tähän mun reikkään, se on munan tarpeessa. Sen jälkeen me siivouskomeroon ja siivoa paskaiset verijäljet. Muista painella Raiskauts-tiedon tunnille, niin tiedät mitä odottaa hommapaska ystäväsi Hagrid. Pitkällisen suostuttelun jälkeen Harry suostui luopumaan neitsyydestä. Hagrid hymyili. Perseksi tuntui paremmalta kuin huispauksessa voittaminen tai joulujuhlat tai joulumipparäppi. Harry kääntyi hitaasti ympäri. Hagrid nyökkäsi ja hyökkäsi Harryn kikkeliin kimppuun. Hagrid piliä. Harry nyökkäsi tyytyväisenä ja kesti 3,5 sekuntia. Dumbledore pani kumppaninsa Nicholas Flamelin kanssa. Luihuisen pöytä puhkesi myrskyisiin huorrahuutoihin. Salazar Luihuinen, Edgar ja Sperma laskeutui. Hän, kenen nimeä ei pidä mainita. Suuhun professori Oraven venytetyn sinahan alta tuli kotiton tudo. Nyt tää sanina mikä sanuus. Saat riittää